Niin, tervetuloa Salohalli Sun Hero -lehdistötilaisuuteen. Ottelu on päättynyt, eli Salo Vilpas on voittanut Helsinki Seagullsin 188 ja paikalla Tuukka Kotti, Teemu Rannikko, Jussi Laakso ja Ville Tuominen. Tuukka, tuttu paikka sulla. Ilmeisesti joka kerta aina yhtä kiva tulla tänne. Kyllä, kyllä. Tämä on kiva paikka. Täällä on hyvä tunnelma ja kova joukkoa vastassa, niin mikä sen kivempaa. Mihin peli sun mielestä tänään ratkaisi? No, Salo oli aika paljon ehjempi läpi matsi, mitä me oltiin. Että meillä oli pari hyvää pätkää siinä, mutta varsinkin ekan puolella ne oli aika huolimatonta. Ja sitten Salo vastaan yleensä, tai sanotaan ainakin Teemua vastaan, pitää kerran pelata ja uusia jätkiä, että ne tietää vähän mitä alkaa tapahtua. Sitten Teemu pelasi huikean matsi ja totta kai kolman oli kanssa ekalla puolella ihan niiden pitelemätön. Että siinä oli paljon myös semmoista ihan perusyksyksi tekemistä, mikä ei ollut riittävällä tasolla, mutta ajoittain ihan hyvä. Tässä vasta Tuukalla kysymyksiä. Jatketaan suoraan Teemuun. Eli season high taita olla ainakin tehty nyt, ja millä olet viimeksi tuommoiset pistemäärät ladannut? Joo, en tiedä. Ehkä joskus. Mut oli tietenkin kiva. Jokainen tykkää tehdä pisteet, sehän tosi hyvä. Ja tänään minä ja Tim tehtiin aika paljon kahdestaan ja siihen itse 17 vielä, niin meni nyt näin. Saatiin hyvin heittoa, hyvin prosenttia. Niin mikä siinä, että aika, tai erittäin tasaisesti ollaan koko tämän läpikauden tehty pinnoja ja tuli tämmöinen peli. No mihin sä näet tänään ottelun ratkenee? No jos me 100 pinnaa tehdään Seagullsia vastaan, tai erittäin hyvä puolustaja, paljon hyviä puolustajia siellä, niin kyllä sillä aika vahvoilla, että kyllähän meidän hyökkäyspeli oli varmaan, tai oli parasta, mitä tällä kaudella on esitetty, että kovilla prosenteilla 30-40 ja 62 ja no jokunen vaan pari ohi näkyy 72%, mutta et kuitenkin voitettiin levypalot, voitettiin syötöt, vähemmän menetyksiä ja pystyttiin varsinkin Williams kolman puolusti sen erittäin hyvin, että oli vaikeat hänen hyökätä ja tietenkin Antti ja Stuart tuli heittäjiä ja siinä kun Seagulls tuli melkein siihen iholle, niin pojat veti varmaan 3 aika nopeat kolkkiin sisään ja pääsi sillä, mutta aika ehjä peli, 88 pinnaa, niin mä sanoisin, että me oltiin huonoin puolustuksessa, että erittäin hyvä tai todella hyvä joukkue vastassa, niin tietenkin sieltä tehdään koreja ja jotain mitä ottaa pois, niin jotain tulee, että parannettavaa löytyy, mutta pitää olla mun mielestä tyytyväinen tuohon esitykseen. Palaita kysymyksiä. Mites korkean prosentin heitto toi on toi keskiympyrän kupeesta lähtenyt sieltä Salon kaupungin mainoksen? No se on semmonen ihan... En mä tiedä, tänään mä heitin puolen kentän heittokisa sekaan sisään. 1-1 aamulla, niin semmonen. Mut ei siis... Tekin mieleen äsken sanoa, että kun sä vastasit, mut sä itsekin huuhaat. Sä heit tuot säkin. No totta kai, onhan siinä tuuria, mut et kun sä näet, et siinä ei oo sekuntia tai mitään, kun heität vaan. Ei siinä ole puolustajia, niin mitä menee, että joskus se menee, joskus ei. Ehkä jos nyt 10 heittää, niin 2 menee sisään, sanotaan näin. Muita kysymyksiä. Päästetään pojat venyttelyyn. Venyttelyyn, 4. Siinä myöhässä. Se meni se juna, että... Hyvä venyttelyyn. Suomen taas nuori. No niin, siirrytään nuoriso-osastoon. Eli Jussi Laaksolta niin ensimmäistä tietysti, niin aika harvoin näkee tuosta eka puoli aikaa, että loskujen mukaan teette 5-3 pisteen heittovirhettä. Joo, se on aika harvinaista. En tiedä, oliko tänään jotenkin niinku tarkempi linja siinä voi olla, että varmasti niinku noin vaikeat tilanteet tuomareille myös niinku ihan oikeasti, koska siinä on kyse siitä, että mitenkä se laskeutuminen. Jos siellä on vapaa tila ennen kuin heitto lähtee, niin heittäjä pitää pystyä laskeutumaan sille paikoille. Ja jos meidän puolustaja on siirtynyt siihen, niin silloin se on virhe. Mutta meillä oli paljon muitakin. Ei tämä ollut ainoa tämä 3 pisteen heitteen rikkominen, vaan paljon muitakin niin kuin huolimattomuusvirheitä. Me menetettiin 8 kertaa pallo siinä ensimmäisellä puolikkaalla ja meidän niin kuin keskiarvokaudella on tällä hetkellä 8. Siitä huolimatta Salo on toki
kinhoittava puolustusjoukkue ja tosi hyvä siinä, mitä tekee. Et sinänsä se ei yllätä hirveästi, että meillä on enemmän menetyksiä kuin aikaisemmin, mutta ei niitä tullut sitten kuin 11 kokonaisuudessa, eli 3-3 vaan toisella puolella. Toinen tai kolmas asia ilmeisesti sitten siinä ekalla puolella oli se, että meidän hyökkääminen jälleen kerran osittain Salon ansiota, heidän puolustuksensa ansiota, mutta meidän hyökkäyspelit ei oikein niin kuin rullannut sillä tavalla, kun me niitä haluttaisiin pelata. Ja mun mielestä me tehtiin aika iso loikka niin kuin toiselle puolelle näissä kaikissa asioissa. Kyllä mä senkin vielä haluan sanoa, että mikä varmaan vaikutti osaltaan siihen, että kyllä me keskityttiin myös vähän väärin asioihin siinä ensimmäisellä puolella. Eli me toisella puolella tehtiin se päätös, että me ei paljon niin kuin mussuteta enää ja keskitytään siihen omaan suorittamiseen eikä kenenkään muun suorittamiseen, niin se yleensä aina helpottuu, kun keskittyy siihen omaan tekemiseen. Ja nostan myös käteni ylös tässä virheen merkiksi myös ekalla puolella. Päätösjaksolla nousitte 8-2-80 kahden pisteen päähän. Ai se oli 2 pinnaa, okei, mä muistin, että se oli 4, mutta Niin mäkin olisin sanonut 4, vaikka oli oikeastaan. Mun mielestä se, mikä mun piti aloittaa tällä, mutta sun kysymys johdatteli vähän väärillä linjoille, eli onneksi olkoon Salolle ja Vilppaalle hieno peli. Se, mitä mä annoin palautetta, että meidän pitäisi olla parempia puolustuspäässä, että 100 pinnaa on ketä vastaan liikaa, mutta se, että kyllä toi Teemunkin pointti, että jos he onnistuu hyökkäyspäässä näin hyvin, niin on se myös vaikeampaa sitten myös puolustaa. Mutta kyllä siellä oli paljon tilanteita, esimerkiksi Kolman pääsi ajamaan omastaan ohi, joko päätti itse tai sitten niin kuin antoi vapauttavan syötön, ja se on vaikeaa puolustaa niin kuin tämmöisiä tilanteita, jos me ei olla hereillä siinä ihan yksi vastaan yksi puolustuksessa. Mitään pois ottamatta Kolmannelta, hän on erinomainen pelaaja. Jatketaan suoraan Villen kanssa ja sitten molemmille coachille yhteiset kysymykset. Tim Kolmannin puolustuspeli on aika huikeaa. No hänen puolustuspelaaminen nyt on ollut aika huikeaa melkein koko kauden, että ihan muutamia. Hänellä on muutama huonompi peli, mutta puolustuspelaaminen ja levypallopelaaminen, tämmöinen hän on ollut todella hyvää. Et oli tänään kiva, että hän sit sai noita hyökkäyspään onnistumisia, että siinä on enemmän ollut se, mistä kenkä on niin sanotusti purkistanut. Mutta hän on tehnyt sen eteen tosi paljon töitä, on katsottu hänenkaan paljon videoa, hän jää harjoitusten jälkeen niitä asioita, mitä on puhuttu, niin hän jää niitä harjoittelee, ja kiva, että se työ kantaa hedelmää. No, mitä kokonaiskuva jäi tänään pelistä? Mun mielestä oli hyvä tasoinen koripalloottelu, että se on pakko sanoa. Et siinäkin, kun Gulssi tuli siihen kantaan, niin ne tulee sieltä downscreenista. Me tiedetään, että ne tulee sieltä downscreenista. Me ollaan siinä iholla ja ne laittaa sen silti sen heiton sisään. Ne on kovia juttuja. Sama tietysti meillä toisinpäin, niin Teemu laittaa aika kovin ja Kolman laittaa aika kovin ja niin kuin näin. Et kyllähän tossa se oli korkeatasoista korista mun mielestä. Et siinä tehtiin aika kovia korja. Koivisto vetää ne omat heittonsa kanssa sellaiset, että ei niitä moni olisi laittanut niissä tilanteissa sisään. Et mun mielestä se oli korkeatasoinen korpalloottelu ja mun mielestä meiltä hyvää tekemistä. Se on nyt pakko sanoa, että siinä tokapuolien puolustamiseen vaikutti myös se, että Regi jäi puolialti pois. Oli alaraajavamma ja sitten kun Aatu kävi kokeilemaan siinä neljännellä, niin ei pystynyt vetämään. Että sitten meidän rotaatio jäi takakentän osalta niin pieneksi, että sitten se pallonpaine ja muu, niin se jäi selkeästi sitten, ei nyt pois, mutta putosi aika paljon pallon paine ja se aggressiivisuus siinä pakissa sen takia, että ei vaan ollut, niin kuin oli pakko vähän säästää energiaakin myös. Sitten kysymykset. Villeltä sen verran, että oikeastaan aika moni asia, mistä teillä on ollut enemmän tai vähän vaikeuksia tässä nyt viime peleissä, niin kääntyi positiiviseksi ekan puolen ajalla. Kova tulos ja se, että teitä on rikottu vähiten liigassa tähän mennessä, mutta nyt vapari 33 vaparia, tämmöisiä asioita nopeasti hyökkäykset paljon pinnoin, niin se, että moni asia kääntynyt tässä pelissä hyväksi. No me ollaan oltu passiivisia, me on puhuttu siitä, että me ollaan hyökkäyksessä oltu tosi passiivisia, että kun me on saatu se, esimerkiksi Teemu käyttää sen palloskriini ja laittaa sen pallon siitä liikkeelle, niin se kaveri, kun sen pallon vastaanottaa, niin hän on ollut passiivinen.
me on nostettu pallo pään päälle, katsottu, että olisiko siellä joku ihan kilometrin vapaa, ja yleensä ei ole. Puolustus ehti asettu aloille, ja se tavallaan se etu, mikä siinä Teemu on siitä palloskriinistä tai kuka tahansa on luonut, niin se menetetään. Ja se on nyt sitä, mitä me on puhuttu, katsottu videot, harjoiteltu, että et pitää uskaltaa hyökkää. Ja mun mielestä Tim Colemanin kolkit esimerkiksi ekalla puolella, kun hän tuli siihen, ja hän tuli heittää. Että hän ei tullut siihen niin kuin kattoo, että olisi ottanut pallon haltuun ja kattonut, että mitä siellä on, vaan hän tuli siihen niin kuin hyvästä rytmistä tekee koriin. Sitten kun sai muutaman kolmosen siitä sisään, niin sen jälkeen puolustus alkoi niin kunnioittaa hänen heittämistä. Sitten hän pääsi pelaamaan niin kuin vielä enemmän omalla vahvuudella ja menee kohti koriin. Että kyllä tämä on semmoinen asia, mihin me on kiinnitetty paljon huomioon. Ja niin kuin sanoin, että se on hieno nähdä, että varsinkin tiimin kanssa, mutta myös niin kuin muiden kanssa, että se työ niin kuin kantaa sille enemmän. Paljon kyllä tekee, nämä jätkät tekee tosi hienosti duunia, että se on pakko sanoa. Oliko vielä? Sitten vielä pakollinen tämä Iisalo Joonaksellekin kerran kaudessa puhuttiin tästä nuoresta lupaavasta rannikosta, niin hän oli myös nopea tänään, oli siellä nopeiden hyökkäystenkin kärjessä paikotellen. Mä en tiedä kuinka monta se niin päätti sitten, että oliko paitsi liputus, olisi ehkä ollut enempi lähellä. Joo, siis fantastinen. Mä kyllä teen mulle pakko sanoa sen verran, että mä eilen hänelle sanoin, että sun on pakko olla aggressiivinen hyökkäyspäässä. Että kun me puhutaan siitä, niin sinäkään et voi olla pelkästään syöttäjä siitä palloskrimistä, niin hän sitten näytti valmentajalle, että kyllä hän pystyy olemaan ihan mitä vaan. Mielestäni tähän on hyvä päätti. Kiitos.